Olit siellä jo hereillä? Mitä? Olit siellä jo hereillä? Ei, just heräs. Mä en tiedä, miten siellä olisi. Onko se ollut kuinka vain ylhäällä? Oliko se käynyt jo suihkus? Ei. 11,9. Aika kylmällä on. Mm-hmm. Noin vuorenkilvet kasvaa nyt hirveästi. Auringonkuvat kasvaa tuossa laatikossa. Miten se meidän kasvi tuolla kasvaa? Mä en mennä tunnistaa itteeni näillä laseilla. Tai kun mulla on ollut toiset lasit nyt käytössä. Niin, niin sieltä onko nämä rameimman näköiset? Nämä on kyllä musta kivemmat. No niin, ei enempää. Munat se yleensä herää. Ihan satunnaisesti. Toisinaan herää jo 5 aikaan ja toisinaan herää 9:30. Me tuli just Kotkaa ja tää matka on aina vähän piinaava, koska ikinä ei tiedä mikä on reitti, koska tuossa tehdään jotain uutta tietä, niin se on joka kerta vähän erilainen. Tämä on musta kätevää, kun täällä on, tai ilmeisesti Helsingissäkin on, että jos laittaa auton latautuu, niin ei tarvi maksaa parkista. Mutta me mietin sitä, että noiden parkkimaksujen idea varmaan on, että ihmiset ei jätä pitkäksi aikaa pysäköidyksi, niin lataus ajaa saman asian. Ja siltä pitää vähän tyrkätä sisäänpäin, että se aukeaa. Ja niin kauan viipy. Ja ota jääkaapista ruokaa, mitä haluat. Joo. Ei siellä mitään ole, mutta on siinä kiiltävässä astiassa on vähän sitä makaronlaatikkoa. Miksi se menee terveyskeskukseen? Mikä sillä on? No silloin vaivoi. Eti mitä täältä löydät, en niin kauan viipy. Joo. No, moi. Moi moi. Mummon pitää viedä joku sen kaveri terveyskeskukseen, niin se soitti sitä, että se ei ole kotona. Mä nukun mummolas tosi sikeästi, mutta sit mä myös herään tosi aikaiseen. Tänäänkin mä heräsin 6. Joku puoli tuntia sitten. No mitä 7 käveli kuuliksi siellä? 6. Siihen lisää vai? Mutta ei kun pitää laittaa yksi raportti tai semmoinen. Tekee herätä pukkaa. Nyt menee kone kiinni. Eihän tuohon mahu edes hillo päälle, kun se on täynnä. Kato, se on nyt, siinä on nyt joku sellainen kuorikin siihen mahtuu. Mä otin tuo totti, sitten minun piti ottaa toista sulla. Miksi sä otat itselle paljon vähemmän puuroa? Kun minä syön paljon vähemmän kuin sie. Mistä sä tiedät paljon minä syön? Onks mun pyyhe missä me en löytänyt? Se on tossa vessan naulassa. Me en eilen löytänyt sitä, niin ei ollut pyyhettä. No olisahan siinä ollut tossa. No me en tiennyt missä on pyyhkeet. No miehän näytin sulle. Me en kuiva sitten niin eilen serlaa. No voi herranjumala. Ja itse olet tohon vessan naulaan laittanut valkian pyyhkeen. En löytänyt. No voi voi. Kävitsä hakemaan mainokset? Kävin ja vein pyykit narulle. Kohta kuivaa luonto, kun aurinko paistaa sinne vielä voi mennä. Siellä on niin märkää, että hirvittää. Tässä on litun mainos. Onpa jännän muotoinen. Onko se nykyään tämmösiä? Ei teillä tule mainoksia. Ei mulla tule. Tai en mä halunnut. No ethän sä tiedä mitään. En mä halua tämmöstä turhaa paperia. Minulla nää on 4 ehto. Jahvaa, 7 pulloa kympil. Ei kiitos, mulla on limskaa. Onko tää tuota lumenee? Ei. Mä en näe, mitä siinä lukee. Puutarhatuoli, rampoliini. Onko teillä kuin iso rilli siellä mökillä?
On se aika iso. Eikö se ole turraa? Ei, miten niin? Mie kun en tykkä noista rilliistä. Mie en ole ikänä rillannut. Enkä tykkä. Jos joku rillaa, niin kyllä mie voin sit palannetta syyä. Nyt olisi ollut se pizzakivi, mutta kun en muistanut hakea tuolta netistä. Olisiko ollut myynnissä? Oli, se oli vielä alle 10. Rilliä pizzakiviä minun piti hakea, mutta minä unohdin. Siinä olisi voinut muutakin paistaa kuin pizzaa. Ei täällä ole mitään. Ruokaa tuokaa. Puin 4 purkkia, 6 purkkia. Juhlamokka 2 pakettia 9 euroa, niin sitten kuvataan 3 pakettia. Oho. Niin minusta on hölmö. Ennen ne möi 40. Niin paljon on kahvi noussut. Mulla ei mitään hajua, että mitä vaatteet mä oon käyttänyt ja mitkä on puhtaat. Tää on ainakin puhas. Mä tänään lähden kotiin, mutta en vielä. Mä ajattelin, että mä voisin pakata auton valmiiksi. Se on musta aina hyvä. Mulla jäi viimeksi nämä kuulokkeet mummolaan ja se oli ihan kamalaa. Siis mä olin melkein kuukauden ilman kuulokkeita. Ai mitä sä haluat sieltä? Annan sen ressun sulle. Mut kun toi on rikki, toi kosteutta saa, niin mie saa auki sitä. Niin tää on irti. Niin, no, mutta se pitää ottaa jotenkin nyt väkisin. Mut on ne ihan hyvät, kun tekee sitä remppaa. Niin... Ne tarvii aina puijen päälle. Ja, niin. Ja tässä on, kato, tässä on ohjeet. Mie näen tällaista taksia, nää ei oo mitään halpaa. Mie en oo nähny noit Lidlissä. No, ei, mie on Lidlissä tosta. Tää on Lidlin merkki. Ai joo. Ai ne on Lidlissä. Joo. Ja sit se pitää lukea tosta toi ohje, miten se naru sinne laitetaan. Et mummo aina jotain. Se on ihan hyvä värinä. Niin, ja sattuu tuohon. Ei kaikki kas satu. Emme tästä halua mitään, me luvaa pihakasveja. Ei kun näitä. Otaks sä nyt toin vai toin? Mä haluun ton pienen palmuvehkan. Ota sitten. En mene niitä isompia. Eikö se tuota huolta? Ne sun vähän voi katketa, kun sit vielä. Emme viitti tommosia isoja. Ai niin, sä haluat kasvattaa sen itse. En tarvi. Et voi. Mihin tekee voileipiä? En tarvi. Tarvitko sä sammasekotin? En. Et tarvi? En. Mökille? En. Et tarvi tollasta? Ei. No siihen voisi tehdä voileipiä ja... Kyllä meillä on tommosia. Ahaijaa. Sulla soi puhelin. No vissi seuraavassa. No hyvää huomenta. Omassa kotona istuin just tähän ruokapöydän ääreen. Ja soitellaan ja samaa työn iloa sulle. Pyykkii ja kaikkiin. Moi. Noni. Noniin. Kuka sulle taas soitti? No unohtuikin jotain. Niin, että sä... Aha, no ei minä ajattelin, että unohtuiko sinut jotain sanomata. No ei muuta kuin moi. Me istutettiin tää eilen, eikö toissapäivän tänne, ja tää on edelleen hengissä. No sitä me just tuli hakea. Miten ne kasvaa siellä? Kun minä otin, tässä oli tota unikko. Unikot on kuollut, niin se on tota... Mitäs se nyt onkaan nimeltään? Sitä myyä oikein. Onko se kasvanut tossa oikein? On. Se menee eteen tässä. Näkö siellä on nyt toinen. Laitat näin isona, älä yhtään pieni niitä. Oli pakko laittaa housut jalkaan, kun ei tuu mitään näitä sortsenkaan. Mut on pistänyt ainakin 10 itikkoa. Sit se pitää kastella sen jälkeen. Tai monta sinun autossa tulee. Ei me tullut.
sit noin riittää alkuun. Vai? Eli ei jaksa istuttaa. Tätä siniskukkaa. Tätä. Tää on, se kukkii keväällä aikaisen ihan sinisenä mattana. Aika hyvät määrät. No nyt minä haen tuolta säkkiä. Ihan kauhean kuuma tulee. Me meinaa istuttaa näitä meidän mökille. Vähän semmoista pientä raja-aitaa. Mitä sä teet? Nyt laitetaan. Ai se meni noin helposti. Nämä lapsille evästä mukaan. Ai sulla oikein tommonen iso pussi. Tässä pieni just. Tänne vielä mahtuu tätä. Työ saatte noin paljon. Työ saatte loput. Kato, ne joutuu olemaan monta päivää. Nyt voit kastella niitä voi sitten. Kastella. No niin. On ai silloinkin noin paljon juurta vietiä. Laitatte siihen. No, onks tää nyt ihan? No. Ois pitänyt olla just toisinpäin, että ois ollut toi tää jalka toisinpäin. Eikä näinpäin. Ois pitänyt olla noinpäin. Mutta kun mä oon vasen kätinen, niin mä tiedän vasemmuksesta. No entäs tää kuva? No tämähän se jotakin on, katoppas siellä. Se on mun lemppari. Meidän lääkäri sanoo, että näin huono mie on ja näytän tämän kuvan. Mitä se sanoo? Niin. Se jalka ei ole vielä siinä lapion päälle. Onko se? Ei ole, kato se on vasta menossa. Lapio on tuolla. Niin se on, niin. Se on totta, just sen ilmassa annut vielä sen kuvan. Oi hyvä Jumala kuitenkin. Kato miten komia hattu mulla on. Se on aika hieno. Tän oliko sinun oma äiti 80-vuotiaana? Se on kuollut. Niin, se ei ole ihan. Ei. Se on 79 kerkes just täyttää. Niin, mutta oliko 79-vuotiaana? Ei tehnyt mitään. Eikö se ole hassua, että olet elänyt pidemmän aikaa kuin sinun oma äiti? Niin, ja se ei tehnyt mitään enää isä, kun on 78-vuotiaana. Niin ajattelen, minä olen sen tässä näin vaan terä, että minä vielä lapsille otan puitakin tuosta mettöstä. Mulla on ihan semmoinen, että minä haluaisin jäädä tänne. Nyt vielä viimeinen ruoka ennen lähtöä. Viimeinen ruoka, mutta missä on se kaalilaatikko? En tiedä. Mun pitäisi olla 3 aikaa Helsingissä. Siellä pääset just niin pienemmän kaalilaatikon. Missä se on? Eikö se ole tässä pöydällä? Onko se kaalilaatikko? No mitä muuta laatikkoa se olisi? Mä luulen, että se on makaronilaatikko. Olette tehnyt makaronilaatikkoa? No tässä on se makaronilaatikon tähden. Eikö se ole joku vanha? Ei, se on niin vanha, ettei sit voi syyä. Tässä on mummon uusi mikro. Me annoin tän mummolle lahjaksi. Tätä oli ylläri. Mummo heräs päikkäriltä, niin me oli yllättänyt mikrolla. Mun monta sitä on katsottu jo. 1 025 000. Nyt. Niin. Se heräsit vaan päikkäriltä. Niin, ja minä olin niin unenpöppyrös, että minä en tiennyt, että mitä ihmettä minun piti katsoa. Ja minä en nähnyt mitään. Ja minä heräsin niin äkkiä ja minä nousin ylös, niin oli ihan kun joku pyörremyrsky. Ai mikä? Ai niin, siinä on vielä se ruoka. Mihin se mahtuu nyt? Siinä on nyt makaronilaatikkoa, kaalilaatikkoa, kanaa ja perunaa. Ja sit tulee vielä tomaattia, kurkkuu ja höysteitä. No ei tohon enempää mahu mitään. Siinä on leipää. Miten siellä juot? En tiedä, mut mä oon ihan täynnä. Miten? Tän jälkeen. Ai en mä leipää voi ottaa. Niin pitääpä te ottaa tätä sit siihen. Tää on hyvä. Katsoppas. En mä ota, ei. Et yhtään. Eikö susta ollut hyvää? Mä haluan eikä syödä, kun tässä on niin paljon ruokaa. Aa, joo.